No niin, tässä kaikille, mä oon Kossu 007 ja nytten me pelataan tämmöstä peliä nimeltä Superliminal. Ja mun unirytmi on ihan vituilla, niin tää peli niinku sopii tähän loistavasti, koska tää peli on semmonen, että sä pelaat niinku unessa ja tässä pitää semmosia pulmia ratkaista. Ja niin, et en tiedä tästä pelistä sen enempää, tuota tää yhdessä selvää. Ja kertokaa kommenteissa, niinku minkälaisia outoja unia te ootte nähneet. Mä näin esim. Vähän aikaa sitten semmosen unen, missä mä pystyin lentää kautta levitoimaan, tai jotenkin tolleen, ja sitten mulla oli kaamet jedivoimat, että mä pystyn tuhoamaan jotain robotteja mun käsillä. En mä tiedä, unet aika outoja, mutta kertokaa vaan ihmeessä kommenteissa. Ja eiköhän mennä nytten, painetaan toi New Game, tässä on tämmönen chilli, pieno musiikki. Ja jos teillä on jotain, että te ette kestä herkkiä valoja tai jotain tällaisia, että tulee jotain kohtauksia, niin älkää kattoko. Joo, kyllä mä niinku aina joku pieni ongelma, niin mä niinku silloin jos on pieni ongelma, mutta ei sitä paljon isomman kuin se on. Okei, me kerrotaan jotain unifirman jotain, vitsi toi nainen näyttää niin levänneeltä. Okei. Okay. Eli tää peli alkaa silleen, että me katsotaan mainosta, unimesta mainosta, ja sitten mun mielestä me nukahdetaan nyt. Ja tää peli ei oo hirveen pitkä, että me katsotaan kuinka monen jaksoa mä teen tän. Että toivottavasti pidätte. Loading. Okei, okay, eikä vasemmalla tattilla liikun ja tällä käytän kameraa niinku yleensä. Vitsi, tää peli näyttää niin kivalta, mutta tulee mieleen Stanley Parable vähän siis. Tiedätte. Ja missä me ollaan? Me ollaan vaan jossain mestassa. Ja me melkein osataan tuohon oven. Toivottavasti tämmöseen ensi on nyt ihan tarpeeksi hyvä. Terms of service. Mä en edes lukenut niitä. Mä vaan kirjoitin ne. Niin kuka niitä yleensä lukee. Venätkää, mä voisin ihan vähän nostaa senssiä. No niin, nyt on vähän parempi. Vähän tää FPS tässä pelissä on vähän jännän näköinen. No, mä en tiedä mitä mä teen, mutta kun mennään tutkiin, mitä täällä on. Mikä nää on? Okei. Okay. Mitä tässä lukee? Perception is reality. Grab. Okei. Okay. Ja sitten... onks tää, että sit nää muuttuu... Eikä sitten me voidaan tehdä näistä, niinku, mitä me nähdään tää kuvakulmassa. Nää, niinku... Eikä jos mä laitan se ihan tonne. Niin sit tulee jättimäinen. Onks tolle? Me tässä pelissä ei voi nämä juosta. Mit? Okei, okay, niinku... Tää on tämmönen peli, mä en tiedä tästä mitään muuta. Että tästä pitää näköjään jotain pulmia ratkaista. Ja... Mitä? Oh. Okei, okay, me pitää päästä ohi. Mitäs me vaan otetaan se ja jätetään se tohon? Noin. Okei. Okay. X-stä hyppää. Wii. Okei. Okay. Terms of service accepted. Congratulations on falling asleep. Olis kiva niinku, että joku sillä kun niinku nukaha, että ne lukulee vaan. Congratulations for falling asleep. Will adapt you to eyelids, our interactive lucid induction dream state in which you retain full consciousness and control. Okei. Okay. Joo, mitäs pöydällä? Shakki juttu, tämmönen pala. Vaikka voiks mä vaan ottaa tän ja tehdä tästä niinku isomman kuin se on. Okei, okay, cool. Pitäis mun mennä jo, päästä jonnekin vai mitä mun pitää tehdä? Tuonne, mä arvasin, että tonne pitää päästä. Eikä jos mä vaatan tonne ja sitten hypi. Ei, vitsi, mä pääsin ekaan pulman läpi, kiitti. Mä en ehkä tarvii teidän apua aina. Mutta tää vaikuttaa ihan chilliltä peliltä, ettei siinä mitään. Wow. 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 Mitä? No objects beyond at this point at all times. Okei, okay, mitäkään jos mä laitan objektin tosta yli? Se ei oo... Se kutistu ihan saakelin pieneksi nytten. Mitä? Mitä täällä on, jos tänne ei saa vielä objekteja? Meidän pitää jotenkin saada objekti tänne. Meidän pitää saada jotenkin tän painelautan päälle objekti vai? Tässä mä annan päin hyppää vaan! Ei sit.
aina yritän huijaa, ikinä voi mennä sen normaalin kaavan kautta. Okei, onko täällä jotain vai... Okei, meidän pitää jotenkin saada tää... mitäs mä peruutan vaan? Ei voi mennä peruuttamalla vai? Mitä mä teen? Mitäs mä jätän sen tohon? Voit mä nappaa sitä tästä? Nappas. Voiko tosta ovesta mennä? Tästä ovesta voi mennä takaperi. Mut... Mitä nää tekee sinne? Hetkinen, voiko mä... Mitä? Mitäs mä katon tohon? Mä olen... Oo! Oh! Mitä? Ehkä missä... Eiku... Toinen huone, mä olen tämän peili. Miten mä... Vittu, mä oon idiootti. Just kun mä sanoin, että ehkä mä tarvitsen ja ap... Ehkä sitten vaan toi tonne. Ja sitten... Toi tohon. Okei. Okay. Okei, okay, mä olin idiootti, mutta samalla mä olin fiksu. Että niinku... Se on story of my life. Ja tosta ei saa vielä objekteja, mutta sitten me tarvitaan kyllä toi. Ja se pitää laittaa niinku... Jotenkin tolleen. Onko tää tarpeeksi iso? Ha! Oh. Okei! Okay. Mä alan handlaa tän peliin. Mä olen siis uniammattilainen. Mä nukun ihan helvetisti. Näitä juttuja ei voi... You can move freely, interact with surrounding objects, whoa, and listen to messages from your patient care team. Yeah. Please note that I am the standard orientation protocol, and that my voice has been explicitly chosen to remind you that I am not a part of your patient care team. I do not care. Toi vaan silleen, mua ei vittuakaan kiinnosta, mitä sä teet. Mitä vaikuttaa, voiks mä tälle jotain tehdä? Okei. Okay. Se vaan on tälleen. Tällä varmaan ei tee mitään, kun me ei voida mennä näiden juttujen läpi. Mikäs täällä on? Ja sitten vaan... Mihin tää pitää laittaa? Missä on se... Tänne? Ja sitten meidän pitää katsoa niin jostain tästä vai? Tästä vai? Boom! Mä oon mestari tässä pelissä. Niinku... You ain't got shit on me. Toivottavasti tää on niinku viihdyttävä silleen. Mä tarvitsen, että tää on niinku chillii katsottava, että ei mitään muutakaan, vaikka jos te ootte vaikka mennessä nukkumaan tai ei mitään muutakaan tekemässä, niin sitten vaan niinku kuuntelette mun rauhoittavaa ääntä. Ja hold L1 rotate. Elikkä napataan sitten, me voidaan pyörittää. Okei. Okay. Miten me hyödytään tästä pyörittämisestä? Niin me voidaan... Miten? Pitäis meillä laittaa joku ramppi, että me päästään nytkin tonne ylös? Pitää. Miten me tehdään tästä? Meidän pitää vaan niinku ottaa tää, peruuttaa, ottaa tää, peruuttaa, ottaa tää. Jesus fucking Christ, onpa iso pala. Now that's a huge bitch. Parkour! Oh. You will lose the ability to awaken suddenly due to realizing that this is a dream. Evidence. Okay. I have already informed you that this is a dream. You did not wake up. Okay, joo, tää on uni. Joo. Miksi tässä on niin paljon näitä juttuja? Juhuu. Wow, jeez, this is a huge bitch. Mä varmaan sanon, mitä mä sanon tässä aika paljon. Ehkä, mitäs me otetaan se. Ja sit se on meidän ihan kiinni, sit se menee pienemmäksi. Okei. Okay. Tää ovi on naulattu. Mitä me tähän? Onks tässä painajaisiin liittyviä juttuja? Silleen niinku peli. En haluaisi olla mulkku, mutta älkää please niinku... Mä en kyllä näe, mä en oikeesti ole pitkään aikaan nähnyt painajaisiin. Tai no silleen ollut, jotkut saattaa olla melkein painajaisiin, mutta ne ei oo ikinä ollut sellaisia, että mä oon herännyt silleen niinku... Kaikki kiva musiikki lähti! Hetkinen, mä haluun... Tuu tänne. Suojaa mua. Se ekant kuutioks. Mitä? Warning. You have deviated from the orientation pathway. At the Pierce Institute, patient safety is a key node in our corporate priority tetrahedron. Please use other door. And will be authorized to ensure patient safety. Please return to the orientation pathway. Joo, ihan just, mä haluun vaan limsaa.
Mä tykkään vihreästä eniten. On, saaks tästä... Vesi! Vesisooda! Oh, mitä? Mä rikoin tää. Juhu! Okei. Okay. No, mä sain itselleni juoma. Jesus fucking Christ, mä toivon, että tää ei ole niinku yhtään creepy. Minne tää pitää laittaa? Where can I put these nuts? No tässä, tossa on niinku tutun näköisen kokoinen juttu, eiköhän. Oh shit. Oh shit. Oh god, onks nyt... Mitä mä teen? Aiku... Aaaaah. Mennään ihan kiinni. Mihin vittu se meni? Mä kadotin mun limsa. Voi vittu. Mä kadotin mun limsan, mulle on janoja. Miks tää vittun creepy olla täällä, kun nää musiikit katoaa? Mä oisin halunnut... Mä just tajusin, että tossa ois ollut baking soda tossa. I got baking soda. Mä en tiedä, kuinka moni muistaa sen meemi. I got baking soda, I got baking soda. Ja sä meet sitten sinne. Miten helvetissä mä... Sä menet sit sinne. Missasin? Sä menet sinne. Boom. Okei. Okay. Katsotaan, jaksako mä paljon leikata näitä vai en. Ja miksi tämä on rikki? Kuka perkele? Hyvä ikkuna, nyt siinä on 7 vuotta epäonne. Tämä... Musta tuntuu, että se pitää laittaa jonnekin tonne. Mitä? Missä se painelaatteet on? Onks tuolla alalla mitään? No? Mitä tää peili vai? Aa, se on tuolla. Miten mä saan sen sinne? No, käy se noinkin. Ja perspektiivi... Voit... Perspektiivi... Okei, se meni tolleen. Noni. Ei oo vaikeeta. Mä vaan ootan tästä. Environments perceived during eyelids should reflect a typical mental state. Typical mental. If you believe your mental state was compromised by somnasculpt, please provide a comprehensive rational explanation in your post procedural survey. Okei, mä sille. Surveys may be eligible for a gift card. Okei, me saadaan lahjakortti, jos me vittu valitetaan, eiköhän. No objects. Mut mitä, miksi antaa mulle tän nytten, jos ei saa vielä objekteja tästä läpi? Mitä? Onks tässä jotain, minne mä... Pystyttäisikö mä kiipeä tonne ylös? Niinku... Ei periaatteessa kyllä. Tässä on vaan yksi vitun kuutio. Oh god. Voinko mä... Oh god. Se litisti mut. Okei, mä haluan, se on vähän pienempi. Mä haluan pienemmän. Lause, sana, mitä kukaan ei ikinä... Okei, mä haluan siitä tosi pienen. Okei, tuu tähän. Noin, sä oot pieni. Sitten, voiks mä laittaa se niinku... Tonne. Lol, mä tajusin tän ilma, että mä menin tänne toiselle puolelle. Lol XD, mä oon fiksu. Kaikki lukee videossa. Okei, mitä täällä on? Sininen. Sininen on mun lempiväri kyllä. Valitettavasti. Joo. Wow. Niinku, mitä nää tarkoittaa? Niinku, unet on niinku outoja. Niinku, niissä ei joskus ei mitään järkeä. Mä just niinku... Vitsi, tää on niinku trippi. Täällä on varmaan unessakin käynyt silleen, että sä vaan niinku yhtäkkiä oot silleen, mä menen uuteen mestaan ja sit sä oot silleen, aaman taas täällä tai jotain. Ehkä miten mun pitää ratkaista tämä? Kävellä vaan exittiä päin? Joo. Miten mä... Onks täällä mitään? Miten mä painan? Mitä tää? Avasko tääkin tää se ove sitten? Minkä tää avaa? Se avaa ton ove. Onks siellä jotain? What? Say what? Say what?
Aha, onks täällä katossa jotain, mitä me voidaan ottaa? Olisiko mun pitänyt ottaa jotain tuolta edellisestä mestasta vai mitä helvettiä? Mä epäilen. Ei varmaan. Ei siellä ollut mitään, mitä ottaa. Ehkä musta tuntuu, että meidän pitää avata toi. Ja sitten... Tai onks tästä, näkeekö tästä mitään? Tosta ei näe mitään. Onks tässä jotenkin... Voidaan me jotenkin... Onks tuolla mitään, mitä me voidaan ottaa? No. This is some bullshit. Ah, me voidaan ottaa tää. Nice. Ja sitten vaan laittaa se tohon. Sitten vaan laittaa se tohon. Ja väärä. Sitten vaan laitetaan se tähän. Sitten me mennään tähän. Voidaanko me tästä ikkunasta? Ei me voida ikkunasta. Ah, sitten odotaks me tästä? Ei me ei oteta tota. What the fuck do we do? Vois mä tehdä siitä sen niin ison, että se osuu noihin molempiin. Pitää saada toi varjo tolleen oikein. Hipedi hopedi, you are... Nyt juokse! Juokse läski ennen kuin se kaatuu, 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 juokse läski ennen kuin se kaatuu. Stand by for polite recognition on your completion of the Somnasculpt orientation. You did it. To maximize the time allotted for your therapeutic journey, please do not delay in proceeding through the final doorway as indicated. What? Siinä on tiili. Mitäs mä painan tätä monta kertaa? Meneekö sitä vaan rikki enemmän vai? Ding ding! Vai mitä? Pitäisikö mennä tänne? Ha! I have no fucking power. Oh! Hon! Joku jättänyt minulle juustoa. Ja sitten voidaanko me koskettaa tätä seinää? No, voidaanko me tuhota tää seinä? Mitä vittua mä tein juustolla? Haluatko sä juustoa tiiliseinä? Mitä vittua? Mitäs mä peruutan tästä? Jos mä en näe sitä tiiliseinää, niin se ei ole... Tiiliseinä mä vihaan sua. Sä et ole kiva. Mitä vittua? Tuossa on joku halliovi. Mitä? Jotain mun pitää tällä juustolla tehdä. Mä en tykkää syödä tämmösiä juustoja. Ja sä oot ihan vitun pieni. Mitäs mä laitan sen tohon? No, se ei oo painilla, että se on vaan harmaa juttu. Tuollakaan ei pysy juusto siinä. Täälläkään ei ole miten. Hello, hello. I still see shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. It's to the point why I love and I hate you. And me nyt tehdään silleen, että tuolla näyttäisi olevan joku aukko, niin me mennään sinne. Jaju? Jaju? mitä sä teet tänään? No, pelasin tämmöstä peliä, missä mä vaan heittelin juusto. Silleen, aah, okei. Sori! Mä maksan ton. Voinko mä tähän muillekin? Onks se vaan... Okei. Mitä täällä on? Täällä on mun YouTube-kanava, elikkä Roski saa haavittu mahanskaan. Okei, tää on vähän creepy, kun menee tänne niinku sen alueen ulkopuolelle. Oikeesti joku... Tässä on ihan varmaan jotain pelottavaa. Kuitenkin ei oo jo... Sais fiksua, että ne niinku näyttäis, että tässä voisi olla jotain pelottavaa, mutta sitten ei oo. Se olisi mun mielestä niinku paljon jännittävämpää, että olisi jotain pelottavaa. Se olisi mun mielestä paljon parempi, että jos niinku koko ajan se jännitys, että sä oot vain idiootti, joka pelkää ei mitään. Se olisi mun mielestä parempaa. Ja... No ne, tää tulee save-juttu tohon noin. Okei, mä paljon kello. Ton verran. Jesus fucking Christ! Okei. Okay. Oh, me herättiin. Nice. Että... Mä mietin, että... Wow.
mitä tuo loading, tekikö se loading juttu äsken tolleen? Pitäisikö meidän jatkaa vielä tätä pelaamista vai jättää tähän näin? Katsotaan, mistä me herätään. Jos me herätään. No. Ihan ihme, kun ei ollut se iPhone, niin se herätysjuttu. Missä me ollaan? Okei, okay, shut the fuck up. No pelataan sitten vielä. Musta tuntuu, että tyypit ehkä haluu, että mä pelaan tätä. Katsotaan vaan mun kamera niinku stoppaa täällä jossain vaiheessa. Se on vähän rasittavaa. Okei. Sweet G. Okei, onks pikku G täällä? Haha, vittu, mä oon oikeesti hauska. Private. Mä haluan mennä sinne. Kannattaa vetää varmaan tästä. Okei, ei oo mitään. Onks mä vieläkin unessa? Saanko kysyä? Mä oon varmaan unessa vielä. Mä en edes tiedä, missä mä oon. Somebody help me. Puhelin? No. Odotushuone? Onks täällä bacon soda? Mä haluan bacon soda. I want bacon soda. Mikä on random soda? Diet soda. Jaa, mä rikoisin koneen taas. Me otetaan bacon soda mukaan. Onks tää vieläkin unta? Jep, me ollaan vieläkin unessa. Wow, miten ihanan näköistä. Onks tää joku... Mis me ollaan? Onks tää joku häätilaisuus? Tää hotelli. Okei. Okay. Sori, mun bacon soda jää tähän tälleen. Ihan sen vuoksi, että mulla on jono. Same door. Some doors are best left closed. En mä tiedä. Mitä käy? En haluaisi niinku valittaa tai mitään, mutta teidän noi paloturvallisuusjutut on vähän paskoja. Exit. Aha. Aha. Mitä? Mitä täällä on? Wow. Mut eiks tää fiksata silleen, että jos mä peruutan? Miks mä yritän fiksaa mun kaikki ongelmat peruuttamalla? Kaikki mun ongelmat. Se on silleen niinku, että mä tässä laittaa peruutan. Vaihdun mene. Okei, okay. Exit. Mitä? Tiili. Exit temporarily moved. Okei, no se on tuolla. Mä menen tähän tällä ovella. Okei, ovi pysy siinä. Mä leikin täällä. Wow. Mitä vi? Joo, vitsi, tää on cool. Mitä tässä? Wow. Mitä? Tässä on exit. Okei, mitä siinä yhdessä huoneessa oli? Mitä täällä on? Tässä ei ole mitään. Tässä ei ole mitään. Tylsä. Viekää mut. Rullatkaa mut ulos. Miks tässä oikeesti ei mitään? Miks tässä oikeesti ollut mitään? Tässä niinku oikeesti ollut mitään? No. Vai ei, niin mä menemme tänne. Mä rakastan optisia illuisia. Mä menen nää kaikki. Mä en tiedä auttaaks niinku mitään. Okei. Okay. Tuo näyttää, että exit on tuolla. Täällä on mitään, mitä mä voin niinku napata tai... Koska mä halusin ehkä vaan jiittaa niinku kaikkien yli. Mitä? Se sanoo, että exit on... jos mä menen... Mitä? Jos mä menen tätä suuntaan, niin viekö se mut exitille jossain vaiheessa vai... Miks se sanoo? Okei. Okay. Mä voin ottaa nää. Voinko mä sitten vaan ottaa tän? Oh. Sori! Siellä joku tyyppi, joku... Sakli... Talonmies on siellä. Ai jumalauta, mun päälle tippui joku vammainen kyltti. What the fuck am I supposed to do here? Okei, jos me laitetaan se niinku rampiks tähän näin, boom. Mä sanon rampiks. Opettele olemaan ramppi. Okei, nyt kaadu. Tyypillä ei ole mitään voimia. Se on niinku minä.
Boom. Parkour. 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 Vittu. Okei, nytte. Nytte, nytte, nytte. Mene, mene, mene. Yes. Okei, tuolla ylälläkin olisi jotain. Mä en pääse. Okei, meillä on reitti tonne. Kortais päästä tonne yhteen mestaan vielä. Ha. Oh shit. Sorry. Mä en tiedä, onks... Kuitenkin tuolla ei oo vaan mitään, niin ehkä mä tuhlaan vaan mun aikaan. Okei, tästä. Ha! Okei. Mitäs meillä täällä on? Meillä ei oo täällä mitään, niin mä tuhlaan vaan mun aikaan. Mut kuitenkin päästiin tänne. Vitsi, mä oon etevä. Mä oon niin hyvä. Wii. Wii. Okei. Ja tuolla on toi, mikä mä tiputin. Ja mitäs sitten? Radio. Hello. My name is Dr. Glenn Pierce. Terve, sulla on erittäin rauhallinen ääni. Being special. Being special. Sulla on autismi, joten sä olet spesiaali. Kiitos. Don't worry. We're working on it. We're working on it. Oh, meiks mä liian kauas? Onks sulla jotain asiaa mulle vielä vai? Nope. Okei, okay. Ja mun hissi. Tai no, boom. Ja kumpi ovi, kumpi ovi? No eka vetään palohälyttämistä ja toivotaan, että vittu toimis. Onks näin jotain eroa? Ei kai. Mikä konferenssihuone tämä on? Mitä mä teen täällä? Tervetuloa tänne ja meidän pitää varmaan tässä tehdä tälleen. Okei. Okay. Tervetuloa tänne tilaisuuteen miettiä, että mitä vittua mä teen täällä. Mutta kun otamme tämän kuution. Mitä mä oikeesti huomessa, kun nopeasti mä hajotun. Ja sitten vaan boom. Ja sitten vaan boom. Oliko jotain muuta, mitä mä... Ei täällä tainnut olla mitään muuta. Speedrun, motherfucker. Speedrun, motherfucker. Tossa on... Mitä mä teen? What? Mä tuleeko tästä erilainen kuutio nyt? Mitä vittua? Mulla alkaa humori loppua. Kivoitu kavereit, kameleit. Eiks mä voi vaan ottaa tätä edellistä? Ja mennä vaan sitten niinku... Boom. Ja nyt mä tajun tarvit toisen. Miten me saadaan toi? Tossa on... Tosta puuttuu maalia. Pitäks me löytää maalia jostain? Mikä vittu tässä pöydällä on? Aa, se on Mitä? Miten vitussa? Mä just tein pöydän. Okei. Ja sitten... Siinä on... Se on valmis. Ei se on valmis. Noin. Wow, mikä? Tää on portaikko. Mitä vittu? Ja sitten vähän isommaksi. Eikä boom, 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 boom. Okei! Toi tallentaa nytten tohon. Musta tuntuu, että mä voisin jättää ton tohon noin toi... Tosi mielenkiintoinen peli. Mä niin kuin en tiedä yhtään, kuin pitkä video tästä tulee, mutta jos piditte, niin muistakaa jättää tykkäys. Tää ei ole hirveän pitkä peli, mutta kerrotaan kuinka niin kuin pitkä mä teen seuraavasta jaksosta. Et jos haluatte pidemmän jakson, niin mä voin tehdä. Että musta tuntuu, että tää ei ole hirveän pitkä peli, että tää menee tosi nopeasti läpi. Mutta jos piditte, niin muistakaa jättää tykkäys. Vältäkää kanavaa, jos haluatte nähdä lisää. Mä oon Kossu 007. Moro! Loppureijäys!